nyt? Järjestön kannattaa olla sosiaalisessa mediassa läsnä sen takia, että on lähestulkoon niin kuin selvä, että jokaisesta järjestöstä ja ainakin siihen liittyvistä asioista sosiaalisessa mediassa jo puhutaan. Käytännössä myös järjestö kun järjestö ja sen kohderyhmät sosiaalisessa mediassa ovat mukana. Eli ihan joka ikäluokasta sieltä väkeä löytyy. Sosiaalinen media mahdollistaa erilaisia viestinnän tapoja. Eli käytännössä siellä voidaan olla avoimesti viestimässä vaikkapa julkisilla Facebook-sivuilla tai luoda sitten suljettuja ryhmiä vertaistukea ja vertaistyötä ajatellen. Yksi vahva sosiaalisen median käyttömuoto ja mahdollisuus on henkilökohtaisena viestijänä sosiaalisen median kanavilla. Tästä erityisesti voisi sanoa Twitterin viestintävälineenä, eli Twitterissä käytännössä keskustellaan ajankohtaisista asiakeskusteluista. Ja jos tästä aasinsiltana viedään siihen suuntaan, että mikä sosiaalisen median yksi tämmöinen vaikuttava tekijä on, miksi siellä kannattaa olla mukana, on se, että media esimerkiksi etsii sieltä jatkuvasti tietoa ja haastateltavia juttuaiheita eri organisaatioiden asioihin liittyen. Jotenka jos Twitterissä esimerkiksi pystyy asioitaan esille tuomaan aktiivisella viestinnällä, jopa sillä omalla henkilökohtaisella sosiaalisen median profiililla, niin voi olla, että on hyvät mahdollisuudet päästä toimittajien lempilapseksi siinä omassa aihepiirissä. Ja jos mietitään vielä tähän lopuksi sitä, että millä tavalla johtaja käytännössä voisi edesauttaa oman organisaation, yksikön ja toimialan näkyvyyttä verkossa, niin tutkimusten mukaan henkilönä tehdyt viestit sosiaalisessa mediassa on 6 kertaa vakuuttavampia ja uskottavampia. Ja ihan totta, mä luen mieluummin ihmisen tekemän vaikuttavan viestin ja näkökulman asiaan, kun organisaation saman asian sanoo. Organisaatio sanoo saman asian.